No mulla oli aika helppo hakea kumminkin tuohon konetekniikkaan, että oli kumminkin kiinnostava ala ja tekniikasta aina kiinnostuneena on ollut jo. Ja työmahdollisuudet on ollut tosi hyvät. Olen kuullut, että on ihan maailmanlaajuisetkin mahdollisuudet työllistyä tässä, että konetekniikkaan koskettaa nyt nykymaailmassa kyllä todella laajasti kaikkea. Paras tällä alalla on varmaan monipuoliset tehtävät ja paljon käydään teoriaa valmistusmenetelmistä ja matikan ja fysiikan puolesta. Siinä on vastapainona aika hyvin erilaiset käytännön tehtävät ja laboratorioharjoitukset, että käydään hitsailemassa perusteita siitä, ymmärretään miten se homma toimii ja sitten saatetaan tehdä levyistä jotakin hieman leikellä ja tälleen. Teoria ja käytäntöä on mukavasti sekoitettu, että säilyy motivaatioikin. Sellainen, joka on kiinnostunut tekniikasta, että ei välttämättä mistään niin esim. Tehtaasta tai tälleen, että ihan pienestäkin, jos on vähänkään tekniikkaan suuntautuva, niin kyllä suosittelee, että ja on niin monipuolinen ala. Pohjoista tekoa. Lapin ammattikorkeakoulu.